Ja siinä on meidän videootti Jussi Kurkimäki ja jotenkin oudon näköinen vokalisti. Se oli 12 vuotta sitten, mä olin täällä kattoo sua ensimmäistä kertaa. Niin justiin. Täällä on siis rytmikorjaamolla. Teräsbetoni esiintyy. Nyt sä oot tässä niinku kuvaamassa. Jeesimässä ja niinku niin. Ihan oma kuvio. Kyllä. Näin se elämä vaan niinku niin. Menee eteenpäin ja asiat kehittyy, ihmiset kehittyy. 12 vuotta sitten mä en olisi mitenkään voinut aavistaa, että mä tulisin tekemään yhteistyötä mun suosikkilaulajani kanssa. Mutta uskomalla itseeni ja kehittämällä taitojani, niin ihmisenä kuin myös elokuvan tekijänä, mä ymmärsin, että kaikki on mahdollista. Kehity sinäkin.